Töölön kirjasto on ihan kiva paikka olla töissä, että se on niin kuin hyvien yhteyksien päässä, kivalla seudulla, kaunis seutu. Täällä on tietenkin mukavat asiakkaat ja mukavat työtoverit, niin mikäs tässä ollessa. Eli meillähän käy täällä ihan kaiken ikäisiä, kaikenlaisia asiakkaita, pääosin tietenkin tosi mukavia kaikki. Ja se nyt on ehkä tässä keväällä huomattu, että hirveästi opiskelijoita käy taas. Että meillä on iso lukusali, melkein 100 ihmistä mahtuu sinne. Se on ihan heti, kun avataan 10 aikaa aamulla, niin se tulee heti täyteen ekojen minuuttien aikana. Sitten myös se on kiva tietenkin huomata, että varsinkin aamulla, myös kun avataan, niin lastenosastolle tulee paljon ihan pieniä lapsia sitten vanhempiensa kanssa. Töölö-seura muun muassa järjestää täällä paljon tapahtumia ja sitten muutkin lähistöllä olevat yhteistyökumppanit käy täällä nimenomaan tapahtumien merkeissä. Eli tapahtumia on ihan laidasta laitaa, että tietenkin näitä perinteisiä kirjailijavieraita, kirjallisuusiltoja, sen tapaisia on hyvin paljon. Meillä on tosiaan täällä Töölön kirjaston 4. kerroksessa erikseen tämmöinen Mika Valtari-sali. Siellä tosiaan järjestetään ihan tämmöisiä avoimia tapahtumia kaikille, muun muassa näitä kirjallisuusiltoja, tai sitä voi kuka tahansa yksityinen ihminen myös vuokrata. Kyllä tietenkin hommataan sitten sellaista materiaalia, mitä asiakkaat pyytää, että kaikkiin asiakastoiveisiin reagoidaan. Yleensä pyritään hyvinkin nopeasti reagoimaan niihin. Ja sitten tästä on vielä hyvänä esimerkkinä, kun täällä on paljon ruotsinkielistä väestöä asuu alueella, niin meillä on erikseen aikuisten osaston tämmöinen parvikerros, niin se on keskittynyt pelkästään ruotsinkieliseen materiaaliin. Lisäksi meille on muun muassa täällä ihan Töölö-kokoelma, erikseen kirjoja, jotka on ihan aina paikan päällä niin sanotusti käsikirjastossa. Tämähän on tämmöinen iso kirjasto, niin kaikille löytyy varmasti jotain. Nuoriin nyt on panostettu paljon, panostetaan tulevaisuudessakin. Löytyy muun muassa PlayStation 2 voivat pelata, romppukoneita, ihan lautapelejä, kaikenlaista. Että kyllä kaikille löytyy jotain.